Moikka! Tämän päivän videolla me puhutaan aiheesta, josta mä haluaisin puhua niin paljon enemmän täällä mun kanavalla, eli yhdestä mun suurimmasta intohimosta, eli taikatyttö-animeista. Lyhyesti selitettynä taikatytöt on siis tämmönen niin kuin NS-anime-genre, ja yleensä tämmöisessä niin kuin, animessa on lyhyesti selitettynä on tämmönen niin kuin, nuori tyttö, joka saa niin kuin tämmösiä taikavoimia, jonka avulla hän joko yksin tai ystäviensä kanssa lähtee pelastamaan maailmaa. Ja näitä taikatyttöanimeita on useita erilaisia, ja myös ainakin yksi taikapoika-sarja on tehty. Tänään me tullaan tekemään tier-lista, mihin mä laitan järjestykseen mun suosikki taikatyttö-hahmot. Ja tosiaan nämä on mun omia mielipiteitä, eli jos sun suosikki taikatyttö ei pääse sinne ylös, tai jos mulla on hänestä joku toinen mielipide kuin sulla, niin älä loukkaannu siitä, menee vaan mun mielipiteen mukaan. Mutta ennen kuin me lähdetään itse listaan, niin tää video on tehty yhteistyössä Gen Plus-nimisen yrityksen kanssa. Mä tein pari kuukautta sitten videon Gen Plusan kanssa, missä mä kerroin, kuinka pystyy helposti tilaamaan niin kuin erilaisia tuotteita Japanista, ja tää on ihan kuin jatkoa niin kuin sille videolle. Lyhyesti selitettynä Gen Plus on tällainen palvelu, joka toimii Gen Marketin sisällä, jonka kautta sä pystyt tilaamaan erilaisia tuotteita Japanista, joihin normaalisti tarvitsisi shopping servicen. Heiltä löytyy muun muassa jonkin verran J-muotia, japanilaisia karkkeja, Sanrio-tuotteita, Rilakkuma-tuotteita, anime-figuureita, DVDtä. Gen Plus poikkeaa sillä lailla tämmöistä muista niin kuin, shopping serviceistä, että he eivät veloita palvelumaksua tältä heidän niin kuin, sivultaan. Yleensä kun sä käytät shopping serviceä tilataksesi jostain, niin yleensä sun täytyy maksaa sille palveluntarjoajalle jonkinlainen palvelumaksu, joka määräytyy joko prosenttien mukaan sen niin kuin, tuotteen loppuhinnasta tai niiden tuotteiden määrän mukaan. Gen Plusissa kuitenkin sä maksat ainoastaan siitä Japanin sisäisestä postituksesta sekä Suomen postituksesta, ja koska me asutaan täällä, niin myös todennäköisesti tullista. Tätä videota varten Gen Plus antoi valita muutaman tuotteen heidän sivultaan, ja mä oon niin innoissani, että mä pääsen näyttämään näitä, koska mä en oo avannut näitä ennestään, vaan mä oottanut, että pääsen niin kuin kokemaan tämän niin kuin unboxaamisen teidän kanssa. Mä halusin, että nämä tuotteet liittyy tähän videoon jollain lailla, joten me lähdetään liikkeelle tämmöisellä taikatyttö-teemalla. Nimittäin täältä löytyy Koboche Madoka Magica figuuri. Madoka Magica on mun yksi suosikki taikatyttö-anime, ja nykyisin sitä pystyy myös katsomaan Suomen Netflixistä. Ihanaa. Jos jotain kertoa tästä sarjasta ilman, että mä spoilaan, niin Madoka Magica on taikatyttö-sarja, joka kumminkin on todella erilainen, mitä muut taikatyttö-sarjat on. Tämmöisen niin kuin söpöyden, glitterin ja sateenkaarten sijaan Madoka Magicassa on aika synkkiä teemoja ja vähän sellainen niin kuin, ehkä jopa vähän ahdistavia teemoja. Ja siksi mä tykkään siitä, että tää on niin erilainen sarja tässä genressä. Tässä on tää itse figuuri. Tässä on niin kuin liikuteltavat raajat, eli tätä saa niin kuin laitettua erilaisiin asentoihin. Sitten täältä tuli mukana Kyubi, tämä niin kuin kissahahmo, kenen kanssa Madoka hengailee. Täällä figuurin niin kuin jaloissa on tällaiset magneetit, ja mä veikkaan, että ne on niin kuin tarkoitettu tuohon niin kuin jalustaa varten. Madokalle tuli myös muutama tämmönen vaihtonaama. Hän on tässä valmiiksi olevassa todella tämmönen iloinen. Sitten on tämmönen niin kuin vähän vihainen, mutta iloinen. Ja sitten täällä on tämmönen vähän surullinen. Jos sä mietit, että haluatko ostaa niin Koboche-figuurin vai Nendoroid-figuurin, niin mä suosittelen sinänsä Nendoroid-figuuria, koska ne on jonkin verran laadukkaampia ja niissä on aika samanlaiset niin kuin ominaisuudet. Mutta mä itse valitsin tämän figuurin, koska mun mielestä tää versio Madokasta on ehkä vähäsen söpömpi kuin se Nendoroid-versio. Jatketaan taikatyttölinjalla. Mä en tiedä, olenko mä kuinka paljon hehkuttanut mun yhtä suosikki animesarjaa täällä, joka on Star Twinkle Purikura. Ja tää Star Twinkle Purikura on tosiaan tätä Purikura-sarjaa, ja jos mä olen oikeassa, niin Purikura on niin kuin, pisimpään käynnissä ollut, pisimpään tuotettu niin kuin tämmönen niin kuin, taikatyttösarja. Niitä tuotantokausia on todella monta, ja jokaisessa tuotantokaudessa on muutama poikkeusta lukuun ottamaan eri hahmot ja eri tarinat. Star Twinkle Purikura on niin kuin toisiksi viimeisin. Viimeisin on tää niin kuin Healing Good Purikura, ja mun omaksi suosiksi näistä Purikura-sarjoista on noussut tää Star Twinkle. Tää hahmo, joka meillä tässä on nimeltään Puva, ja hän on tämmönen niin kuin maskotti-keiju-hahmo tässä sarjassa. Jokaisessa Purikura-sarjassa on jonkinlaisia tämmöisiä niin kuin maskotti-keiju-hahmoja, ja mun mielestä Fuba on niin kuin, visuaalisesti kaikista niin kuin, nätein ja sellainen niin kuin, silmää viehättävä. Mutta löytyy muitakin niin kuin, noita Purikuran maskotteja tuolta, jotka on niin kuin Sanrion kanssa tehty yhteistyönä. Ja mä oon niin onnellinen, että mä saan nyt vihdoin lisätä Fuban mun kokoelmaan.
Jos sua enemmän kiinnostaa kuulla Purikurasta, niin mä suosittelen katsomaan Pixiloxin videon. Se on englanniksi, mutta hän selittää siinä todella hyvin joka ikisestä Purikura-sarjasta, ja sen videon kautta pystyy hyvin valitsemaan, että mikä on sellainen Purikura tuotantokausi, josta sä tahtoisit aloittaa. Okei, tää viimeinen on nyt vähän siinä, että meneekö tää tähän taikatyttö kategoriaan, mutta jos me oikein kunnolla niinku kuvitellaan, niin tää vois mennä. Kyseessä on siis Tomica pikkuauto. Näitä on valmistettu todella monia erilaisia. Muun muassa eri Sanrio-hahmoilla, muistaakseni jopa Rillakumalla ja muilla San Action-hahmoilla ovat tämmöiset niinku Dream Tomica-autot. Ja nämä on yleensä sellaisia, mitä ihmiset keräilee. Mä oon etsinyt tätä autoa ihan tajuttoman pitkään. Mä olin onnellinen, että mä nyt omistan tämän. Jos oot jollain tavalla uusi mun kanavalla, niin hei, keräilen todella paljon näihin liittyviä tuotteita. Käytännössähän me voitais jotenkin väkisin tunkea niin kuin Lala taikatytöksi, tää vaaleanpunainen hahmo. Hän on kyllä enkeli, tai semmonen niin kuin, enkelihahmo, mutta sillä on taikasauva, joten kuvitellaan nyt, että tää menee tähän taikatyttö-estetiikkaan. Jos sua kiinnostaa kuulla lisää tästä Chen Plusasta, niin mä suosittelen katsomaan mun edellisen videon, missä mä kerroin mahdollisimman yksityiskohtaisesti ja tarkasti, kuinka tää palvelu toimii. Mä laitan tonne alle myös linkin, mitä kautta te pystytte pääsemään Chen Plusan sivuille. Mutta nyt mennään tähän itse aiheeseen, minkä takia sä todennäköisesti olet klikannut tähän. Eli lähdetään laittamaan taikatyttöjä tierlist-järjestykseen. Okei, startataan. Multa löytyy täällä läppäri, jota te ette näe, koska mun pöytä on niin matalalla. Mutta mä kokosin tänne sellaisista taikatyttösarjoista hahmoja, jotka mä olen katsonut. Eli jos täältä puuttuu joku todella ikoninen tai sun oma suosikki, niin syy on todennäköisesti siinä, että mä en ole katsonut sitä. Okei, ensimmäisenä meiltä löytyy Cure Happy-sarjasta Purikura Smile. Jos sä olet katsonut Netflixistä sellaista sarjaa kuin Glitter Force, niin tämä hahmo saattaa olla sinulle hyvinkin tuttu. Glitter Force on tosiaan niin kuin, tämmönen amerikkalaistettu, englanniksi dupattu versio Purikura Smileista. Eli ovat sama sarja, mutta Glitter Force on niin kuin länsimaalaistettu versio. Ja muistaakseni tämän niin kuin, Miyukin englanninkielinen nimi onkin Emily siinä. Anyway, eli lyhyesti selitettynä homma toimii näin. F on huonoin ja S on paras ja nuo muut on tossa niinku sitten väliltä. Cure Happy on mun mielestä todella perinteinen vaaleanpunainen taikatyttö. Tiedättekö, semmonen energinen, kaikki on ihanaa, ystävät ovat tärkeimpiä ja elämä on upeaa. Joten mä en voi hirveästi antaa pisteitä siitä, koska se on vähän, se on niin nähty homma. Mutta koska mä todella nautin tämän sarjan katsomisesta, niin me kuitenkin laitetaan hänet tonne B-hen. Joka tapauksessa hän on kuitenkin todella ihana hahmo mun mielestä. Hän rakastaa tämmöisiä niin kuin, satuja ja tää niin kuin Smile Trigger pääasiassa niin kuin pyöriikin tällaisen niin kuin satuteemojen ympärillä. Sitten meiltä löytyy Ichigo Tokyo Mew Mewsta. Tokyo Mew Mew on niin nostalginen ja nyt mun pitää ottaa huomioon, että tässä varmaan jonkin verran niin kuin nostalgia vaikuttaa. Mutta mä itsehän olen niin kuin, enemmän ollut Shugo-Charaan niin kuin, kiintynyt kuin niinkään Tokyo Mew Mewhun, vaikka mä olen kyseisen mangan lukenut. Mutta Ichigo pitää nostaa suhteellisen korkealle ihan ton nostalgisuuden takia. Musta tuntuu, että tuutte niin kuin, hyökkäätte mun kimppuun, jos mä laitan niin kuin Ichigon vähän alemmas kuin A. Mut sitten toisaalta Ichigokin on tosi samanlainen taikatyty, mitä on jo. Joten Mä laitan Ichigon A ja B:n väliin. Onko se huijaamista? Sovitaan, että se ei ole huijaamista. Seuraavaksi meiltä löytyy Cardcaptor Sakura. Hyvin legendaarinen taikatyttö. Cardcaptor Sakura pystyy tosiaan myös katsomaan Suomen Netflixistä tätä niin kuin, alkuperäistä versiota. Suosittelen ehdottomasti. Cardcaptor Sakurasta on tehty mun mielestä niin kuin uusi versiokin tässä 2010-luvun puolella, jos mä oon oikeassa. Mutta mä itse enemmän nautin tästä niin kuin alkuperäisestä Cardcaptor-sarjasta. Taikatytöillä on usein todella samanlainen luonne. Sakura on ahkera, ihastunut isoveljensä parhaaseen ystävään, todella ihastuttava henkilö ja hänen paras ystävänsä on Tomoja. Cardcaptor Sakurasta mä pidän siitä, että Sakuran asut vaihtelee niin paljon. Se on mun mielestä ihana ja mä jotenkin tykkään siitä, että miten Cardcaptor Sakura-sarjassa on tuotu niin kuin erilaisia tällaisia niin kuin rooleja esille. Mun mielestä on niin ihanaa, että esimerkiksi Cardcaptor Sakurassa tää Sakuran isä on yksinhuoltaja, koska Sakuran äiti on kuollut. Ja tää isä on tämmönen työssäkäyvä, mutta silti tämmönen ihana rakastava koti-isä. Voiko Sakura mennä Ichigon ohi? Apua. Kyllä mä laitan
Sakuran Ahan. Hän on ihastuttava ja ansaitsee paikan korkealta. Seuraavaksi meiltä löytyy tyttöenergiaa Cream Mami. Cream Mami on muistaakseni 80-luvun niin kuin animesarja, ja hän on myös semmoinen, että hänet monesti jätetään niin kuin ulkopuolelle, kun puhutaan taikatyttösarjasta, koska hän ei kuulu näihin kaikista moderneimpiin. Mä olen tutustunut sarjaan kyllä ja katsonut sen, mun mielestä se on todella viehättävää. Mä rakastan Cream Mamin niin kuin asukonaisuuksia, mutta se ei ole mulle ollut semmoinen niin kuin iso osa nuoruutta tai lapsuutta, joten me laitetaan Mami tuonne C-hen. Seuraavaksi meiltä löytyy Lala-sarjasta Star Twinkle Pyrikyrä. Lala on ehkä mun niin suosikki hahmoja Star Twinkle Pyrikyrässä. Ja mä tykkään niin kuin hänen tästä niin kuin, designista. Mä en halua spoilata liikaa hänestä, mutta niin kuin, mun mielestä hänen hahmo on hyvin kirjoitettu ja hän taitaakin olla niin kuin, suosituin hahmo tältä tuotantokaudelta. Ja mä sanoisin, että me nostamme hänet Ahan. Sitten meiltä löytyy todella ikoninen taikatyttö eli Sailor Moon. Sailor Moonia on muistaakseni näytetty Subilla silloin 2000-luvun alussa. Mä olen muun muassa kasvanut Sailor Moonin kanssa ja kyseessä on todella rakas sarja mulle itselleen. Sailor Moonista tehtiin kans niinku tämmönen, onko se remastered-versio tai uudempi versio, kertokaa te, jotka tiedätte paremmin. Tuossa muutama vuosi sitten mä tykkäsin tosi paljon siitä. Se arttityyli oli kehittynyt todella paljon ja mun mielestä toi enemmän niinku kunniaa näiden hahmojen designeille. Mutta kyllä tää alkuperäinen Sailor Moon on niinku todella semmonen legendaarinen. Sailor Moonin mä asettaisin tonne A:n ja B:n väliin. Seuraavaksi meillä tuli Cure Solid. Hän on myös sarjasta Star Twinkle Pyrikyrä. Mä ehkä vähän huijasin, kun mä otin siitä nyt 2 hahmoa, mutta nämä 2 on mun semmoset niin ultimaattiset suosikit, joten halusin niin kuin ottaa hänet myös tähän. Mä rakastan tämän hahmon designia, tätä niin kuin, miten hänet on tehty, värimaailmaa, asuja, siis hän on todella ihana. Hän on nyt siinä meneekö hän niin kuin S:ään vai A:han. Mä teen niin, että mä yksinkertaisesti nostan hänet A:n ja S:n väliin. Musta tuntuu pahalle laittaa hänet niin kuin Lalan yläpuolelle, koska muista Lala on myös yhtä ihana, mutta laitetaan hänet nyt tuohon. Sitten meiltä löytyy viimeisenä Hinamori Amu-sarjasta Shugashara. Jos olet aiemmin vieraillut minun kanavalla, niin varmasti tiedät, että Shugashara on ollut mulle rakkain taikatyttösarja ikinä. Tässä taas pitää ottaa huomioon, että mulla on todella isot nostalgialasit silmillä. Shugashara tuli Suomeen myyntiin 2000-luvun, olisiko ollut alkupuolella tai siinä loppupuolella. Joka tapauksessa mä olin silloin ala-asteella, kun mun äiti osti mulle ensimmäisen Shugashara-pokkarin ja siitä asti mä olen aina 2 kuukauden väliin, kun se ilmestyi, niin koulun jälkeen hakemaan sitä lähikaupasta. Shugashara oli mulle siitä niin kuin todella tärkeä sarja, että mä pystyin niin paljon samaistumaan tähän päähenkilöön Amuun. Tää tarina kertoo siis tämmöisestä niin kuin 12-vuotiaasta tytöstä, joka herää yhtenä aamuna ja löytää vierestään niin kuin 3 semmoista vähän kuin pääsiäismunaa. Ja niistä sitten jokaisesta kuoriutuu erilainen Shugashara, eli tällainen suojelushahmo. Jokainen näistä suojeluhahmoista edustaa jotain Amun tällaista puolta. Ja mä itse samastuin todella paljon Amuun samanikäisenä, kun olin 12. Että mulla oli todella paljon tunnelukkoja ja vaikeuksia näyttää tunteita. Joten se oli mulle todella voimaannuttavaa niin kuin seurata sellaista niin kuin mangasarjaa, missä oli semmoinen samanlainen hahmo, samanikäinen hahmo kuin minä, joka kärsi niin kuin samanlaisista niin kuin vaikeuksista. Ja musta tuntuu, että mä kasvoin tosi paljon niin kuin Amun kanssa. Tätä ei tarvitse miettiä sekuntiakaan. Amu menee S:ään. Mä rakastan sitä, miten erilainen hän on. Mä rakastan hänen vähän punkahtavaa tyyliä. Ja mun mielestä Shugasharan hahmot muutenkin on todella niin kuin ihania. Me ollaan haaveiltu Miron kanssa, että me tehtäisiin niinku Amu ja Ikuto-kossit jossain vaiheessa. Se olisi mun mielestä jotenkin todella suloista, koska niinku se sopii meidän molempien estetiikkaan. Nyt kun mietitään asiaa, niin mä unohdin tästä aika merkittävän taikahahmon, nimittäin Madoka Magican, joka figuuri meillä oli tuossa. Madoka todennäköisesti menisi mulla tänne B:n ja C:n välille. Voimakas hahmo, ihastuttava, mutta ei sellainen, keneen olisin niin kuin sarjan mittaan kiintynyt kamalasti. Okei, meidän tierlisti näyttää tältä. Pohjalla meillä on Creamy Mami. Anteeksi, Mami on todella ihana, mutta nyt mentiin tälleen. Ja korkeammalta löytyy Amu.
Jos sua kiinnostaa, mistä Taikatyttö-sarja pystyy katsomaan, niin Netflixistä pystyy ainakin katsomaan Card Captain Sakura sekä Madoka Magicaa, ja mä toivon, että Suomen Netflixiin tulisi myös joku päivä Sailor Moon ja Shugashara. Super iso kiitos tämän videon sponsorille Chen Plusalle. Ihanaa, että tuette mun kanavaa. Jos teitä kiinnostaa tsekata Chen Plusan sivut, niin mä laitan sen linkin tonne alaboksiin. Ja mä tahtoisin kuulla teiltä, kuka on teidän suosikki taikatyttö? Super iso kiitos, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!